Arvoisa puhemies, komissaari, hyvät kollegat, eläinkuljetuksissa on isoja epäkohtia. Se tulee esiin valiokunnan työssä ja tässä raportissa. Erityisesti on kaksi isoa ongelmaa. Toinen on ylipäätään eläinkuljetuksia säätelevässä asetuksessa, joka on säädetty jo yli 15 vuotta sitten. Sen jälkeen maailma on muuttunut, tutkimustietoa on tullut lisää, lainsäädäntöä on syytä päivittää. Ja erityisesti niin, että lainsäädännössä otettaisiin paremmin huomioon eläinten laji, koko, ikä, ruokintatarpeet, juottaminen, lämpötila. Lainsäädäntöä on siis uudistettava. Mutta toinen iso ongelma on se, että näyttää, että jäsenmaat eivät valvo kunnolla tai valvovat hyvin puutteellisesti lainsäädännön toimeenpanoa. Ja se on tietenkin asia, joka vaikuttaa sekä eläinten hyvinvointiin, mutta se tuo myös epäreilua kilpailua, kun osa ei noudata sääntöjä. Ja tässä on myös taloudellisesti kyse isoista rahoista. Miljoonia eläimiä kuljetetaan vuosittain EU:n sisällä ja EU:n ulkopuolelle, ja tässä liikkuu noin 10 miljardia euroa rahaa. Eli taloudellisesti kyse on isoista asioista. Näyttää myös siltä, että kuljetuksien käytettäviä ajoneuvoja, niiden vaatimuksia on tarkistettava, ja tässä on myös isoja eroja jäsenmaiden välillä, millaisia vaatimuksia ajoneuvoille on asetettu, ja esimerkiksi laivoja yleensä ei ole edes suunniteltu eläinten kuljetukseen. Raportti tuo myös selkeästi esiin sen, että vaikka EU-laki, se koskee myös niitä kuljetuksia, jotka suuntautuvat EU:n ulkopuolelle, käytännössä tätä ei valvota lainkaan. Siksi itse kannatan linjaa, että meidän ei pidä hyväksyä sitä, että eläimiä kuljetetaan EU:sta huonoihin olosuhteisiin, vaan mieluummin kuljettaisimme lihaa ja geneettisiä materiaaleja elävien eläinten sijasta.